Siunatut ihmiset, Herra on puhunut kanssani. Herra Jehova, Elohim, Israelin pyhä Jumala on puhunut kanssani kolmesta tapahtumasta. Numero yksi, näen herätyksen tulevan, valtavan parantumisen, joka tulee iskemään tähän maahan ja myös muihin kansakuntiin, jotka kuuntelevat parantumiskokouksia ja osallistuvat. Mutta Keniassa täällä näen äidin, näin vanhan äidin. Hän ei oikeastaan ole vanha, vaan kypsänainen, joka kantaa lasta. Hänen silmänsä avautuvat. En tiedä, parantuuko lapsi myös, mutta hänen silmänsä avautuvat. Joten tulee olemaan valtava parantuminen maassa. Tulee olemaan vierailu. Herra tulee vierailemaan väkevällä tavalla tässä maassa ja monissa kansakunnissa, jotka tulevat olemaan mukana. Numero kaksi, näin valtavan Jumalan tuomion tulevan Keniaan. Näyttää siltä, että tuomio ja herätys tulevat sisälle samanaikaisesti. Näin uskomattoman Jumalan tuomion tulevan Keniaan. Olen iloinen, että raporteissa, joita saimme tänään, oli, että tänään kansallinen parannuksen teko alkoi halki koko maan. Kaikissa seurakunnissa oli totinen parannuksen teko tänään, mutta Herra on puhunut kanssani todella ankarasta tuomiosta, joka on tulossa Keniaan, joten parannuksen teko on aina hyvä. Herra pyytää parannuksen tekoa, että Kenia tekisi parannuksen, ja tämä tarkoittaa, että kohti vuotta 2022 minun tulee koota kaikki tämän maan johtajat ja kaikki tämän maan ihmiset Uhurun puistoon ja seistä Herran edessä ja julistaa rauha ja tuoda parannuksen teko, jotta kaikki voisivat tuoda parannuksen teon Herran eteen. Tämä tarkoittaa, että tulee olla kansallinen parannuksen teko tässä maassa. Maassa nimeltään Kenia. Olen nähnyt ankarimman tuomion. Se ei ole koskaan ollut tämän kaltainen. En ole koskaan nähnyt kansakuntaa tuomittavan tällä tavoin, joten Herra on uskollinen. Muistattehan vuoden 2013, jolloin pystyin kokoamaan kaikki teidät. Jahven kaksi profeettaa toi kaikki johtajat yhteen koko kansakunnan kanssa, ja he seisoivat Herran edessä, ja kaikki tekivät parannuksen, mukaan lukien johtajat. Ja nyt teillä on tämä epätavallinen rauha, joka kestää tähän päivän saakka. Mutta Herra huutaa kansallista parannuksen tekoa. Niin paljon on annettu Kenialle. Olen nähnyt ankarimman. En ole koskaan nähnyt kansakuntaa tuomittavan kuin teidät. Se tulee olemaan ankarin. Älkää antako sen tapahtua. Herran herätys on täällä. Jahven kaksi profeettaa ovat täällä. Herra näyttää heille etukäteen. He ovat nähneet sen tulevan. Tiedän, että kenialaiset ovat todella parannusta tekeviä, ja tämä parannuksen teko tulee pelastamaan maan. Se tulee olemaan hyvin, hyvin tärkeää, joten huomisesta eteenpäin me tulemme tekemään työtä liittyen suunnitelmaan suuresta kansallisesta parannuksen teon, sovinnon, rauhan ja sovinnon kokouksesta kaikille tämän maan johtajille ja ihmisille Uhurun puistossa samalla tavoin kuin Herra johdatti meidät tekemään vuonna 2013. Muuten Jumalan tuomio tulee tuhoamaan herätyksen. Näette, kuinka Nigerialle Jumalan tuomio on meneillään. Näette USAn. Nigeriaan minut kutsui kunnian arvoiset ihmiset, jotka tekivät työnsä todella hyvin. Port Harcourtissa he tekivät työn todella hyvin, kutsuen Herran äänen maahan. Todella kunnianarvoisesti ja isännöivät illallisen, sitten Herra puhui siellä. He päättivät tehtävänsä todella hyvin. He, jotka kutsuivat meidät ja isännöivät meitä siellä, he tekivät kunnianarvoisen työn. Se oli nyt hallituksesta kiinni ottaa se itselleen. Hallituksen olisi kuulunut ottaa se itselleen Nigeriassa ja tuoda parannuksen teko. Joten Kenia, varmistakaa, että teette parannuksen. Teidän on pahempi. Näette, mitä tapahtuu USAssa. Näette tuomion, jonka Herra on puhunut Zimbabwelle. Herra pyytää parannuksen tekoa. Parannuksen teko on hyvä. Parannuksen teko on Jumalan valtakunta. Katsokaa koronavirusta. Parannuksen teko on aina hyvä. Se valmistaa teidät Jumalan valtakuntaa varten. Katsokaa koronavirusta, joka tapahtuu nyt. Joten pyydän anoen, älköön Kenia olko myöhässä tekemään parannusta. Tulee olla liikehdintä kohti parannuksen tekoa. Olen iloinen, että tänään koko maa, kaikki seurakunnat, kaikki ihmiset menivät todella totiseen parannuksen tekoon tänä aamuna. Mutta Jumala pyytää julkista parannuksen tekoa Uhurun puistossa, Uhuruparkissa. Hän pyytää julkista parannuksen tekoa. Joten tulee olemaan todella tärkeää, kun etenemme, että Kenia ei vastusta parannuksen tekoa.
että johtajat eivät vastusta parannuksen tekoa, että seurakunta ei vastusta parannuksen tekoa, sillä olemme täällä, voimme järjestää tuon kokouksen, tuoden rauhan julistuksen, sovinnon ja parannuksen teon, jotta voitte kaikki liikkua yhtä suuntaa kohti, Jumalan valtakuntaa kohti. Parannuksen teko on aina hyvä. Kukaan ei koskaan hylkää parannuksen tekoa. Te ette voi. Parannuksen teko on Jeesus. Se on ristin pelastus. Joten Herra on näyttänyt minulle todella hirvittävän tuomion tulevan Kenialle. Todella hirvittävän pahimman. En ole koskaan nähnyt kansakuntaa tuomittavan sillä tavoin. Mutta rukoukseni on, huutoni on, että tulette huomioimaan ja tulee olemaan kansallinen parannuksen teko. Alan tekemään työtä tämän kanssa, tuoden kaikki johtajat yhteen, kaikki poliittiset johtajat, kaikki Kenian ihmiset, kokoontuen yhtenä ihmisenä. En tiedä kuinka monta miljoonaa ihmistä voimme koota Uhurun puistoon, mutta tulemme tekemään sen maskien kanssa ja sitten tulemme näkemään kuinka Herra johdattaa, mutta tulee olla kansallinen parannuksen teko Uhurun puistossa Nairobissa. Sanoin, että näette kuinka USA kieltäytyy tekemästä parannusta. He eivät tehneet parannusta. Sitten koronavirus muutti kaiken siellä. Näette koko maailman, kansakunnat kieltäytyivät tekemästä parannusta. Silloin koronavirus on muuttanut kaiken kaikkialla. Joten nämä sanat ovat todella painavat. Nämä ovat Jahven sanoja. Herra, siunatkoon teitä, kun pyritte parannuksen tekoon. Messias on tulossa. Olen nähnyt suuren herätyksen tulevan, mutta olen myös nähnyt tuomion tulevan. Joten, jotta voisitte ylläpitää herätyksen voittoja, pyydän parannuksen tekoa, synnistä pois kääntymistä, Jeesuksen Kristuksen vastaanottamista. Se on hyvä asia tehdä parannuskenia. Se on ihana asia, kun joku kutsuu teille tekemään parannuksen. Se on loisteliasta. Se on etuoikeus, sillä Herra olisi voinut epäonnistua puhumaan. Milloin tahansa Herra puhuu, Herra sanoo, että hän nuhtelee teitä, joita hän rakastaa, joten hän sanoi, että on syntiä maassa, pahuutta ja jumalattomuutta maassa. Tämä tarkoittaa, että Jumala on niin huomioiva teitä kohtaan, että hän on puhunut teistä. Hän on pitänyt teitä niin tärkeinä, että hän puhuu teille. Hän olisi voinut olla hiljaa, joten tulee olemaan tarve parannuksen teolle tässä maassa. Kiitos.